15 sekuntia, 15 sekunder. Järjestyksessä 54. Jukolan viesti käytiin Päijät-Hämeen vaativissa metsissä Asikkalassa Vesivehmaalla. Alue tunnetaan kauniista luonnostaan, jossa Päijänne ja Salpausselkä kohtaavat. Jukolan viestiin otti tänä vuonna osaa peräti 1264 joukkuetta. Se on myös hieno Jukolan viestiin osanottoennätys. Kilpailun kaukaisimmat osanottajat saapuivat Australiasta asti. Luonto oli asettaa kisajärjestäjät kiusalliseen tilanteeseen. Pyy perusti pesänsä ykkösosuudelle 11 rastille lähes rastipukin alle. Onnellista perhetapahtumaa vietettiin viikon puolivälissä. Rastipiste on pieni notkosuuremään rinteessä ja ennen rastille tuloaan suunnistajat joutuvat ylittämään Janika Myrskyn viime marraskuussa runteleman hakkuualueen. Ensimmäiset valot lähestyvät rastia. Kaksi kilpailijaa on päässyt muilta karkuun. 10,7 kilometrin ja 24 rastin aloitusosuudella. Numero 2, Turun metsänkävijöiden latvialaisvahvistus Kirt Svekeris. Ja heti takana hieman yllättäen Vehkalahden Veikkojen kakkosjoukkueen Arto Yläkotala. Seuraavat ovat jo 40-50 sekuntia jäljessä. Numero 6 SK Pohjantähden Marko Vapaa kolmantena, mutta tulosuunnassa oikealta ohi. Pekke Laakerin Ulf Brennalle käy samalla tavalla, mutta hän ajautuu toiselle puolelle. Ja pääjoukko jatkaa Marko Vapaan tapaan liikaa oikealle 10-15 metriä rastista ohi. Mutta löytävät hänne harhateillekin joutuneet vajaan minuutin kuluttua rastille, jossa alkaa melkoinen taistelu elektronisen kilpailukortin leimaamiseksi. Vähäistä tämä on kuitenkin aikoihin, jolloin leimattiin kartan reunaan tai kilpailukorttiin. Silloin tungos monissa arvoviesteissäkin oli kaosmainen. Jo tässä vaiheessa otsalamppujono oli muodostunut useamman kilometrin mittaiseksi ja monilla suosikkijoukkueilla oli yllättävän suuria alkuvaikeuksia päijät-hämäläisessä maastossa. Ensimmäisen osuuden kärjen tullessa vaihtoon Ilta-Asikkalan Vesivehmaalla alkaa olla hyvää vauhtia pimenemässä. Ensimmäisenä leimaa ja vaihtoon tulee Kankaanpään suunnistajat. Ensimmäisen osuuden viejänä on Vesa Taanila. Toisena tulee OK77. Vain muutaman sekunnin perässä. Kannoilla seuraa myös viime vuoden kakkonen Turun metsänkävijät. Viime vuoden ykkönen Turun suunnistajat on ensimmäisessä vaihdossa siellä 11. Tuntuma kärkeen on hyvä, eroa on kärkeen vain 14 sekuntia. Kankaanpään suunnistaja tavaa Jukolan yllätyksellä. Viime vuonna joukkueen sijoitus oli kokonaiskilpailussa 134. Kyllä meni ihan mukavasti, että ei voi valittaa. Mitä sanot tuosta reitistä? No reitti oli ihan tyypillinen Jukolan reitti, että siellä letkassa juosti ja tällainen. Letka oli kuitenkin aika iso tuossa vielä, kun tultiin ensimmäisen vaihtoon. No eihän se nyt tuossa hajoa kauheasti, kun oli niin peitteistä maasta, että yhdessä letkassa mentiin tosiaan, ettei kukaan lähtenyt sooloilemaan paljon siihen. Oliko siellä yllätyksiä tuolla matkalla? No ei mulle tullut mitään virheitä, että ihan puhtaasti meni. Miten nyt sitten joukkueenne taktiikka tästä eteenpäin, kun ensimmäisenä tultiin vaihtoon? No koetaan sinnitellä mahdollisimman lähellä kärkeä edelleen. Ehkä se vähän sitten tippuu alaspäin, mutta toivottavasti mahdollisimman vähän luonnollisesti. Miten itse ajattelet, kaikki meni suunnitellusti, oliko yllätys kuitenkin ykköspaikka vaihdossa? No olihan se yllätys, että tuossa lopussa huomasin vasta, että ihan kärkiletkassa tullaan. 4-3. Ja erot kärkijoukkueiden kesken ovat erittäin pienet. Ja tässä tilannetta ensimmäisenä siis Kankaanpään suunnistajat ja peräti 22 joukkuetta menee 44 sekunnin sisään.
pitää neuvotella. Puhutaan maanantaina, että vanhoja polovia pitää saada, että se on semmoinen louhikko. On siirrytty kolmannelle osuudelle. Ratamestari Esko Jokisen ihannereitti tukeutuu yhdellä kilpailun pisimmistä väleistä polkuverkostoon. Eteläpuolella kulkeva metsäautotie houkutteli kuitenkin vähemmän yösuunnistusta harrastaneita, mutta rastille tultaessa olikin sitten kiivettävä hidas, väsyttävä nousu. Lähestytään maalialuetta, mutta tarkkana on oltava, sillä ratamestarit olivat viritelleet vajaan 4 kilometrin alueelle yli 20 eri osuuksien rastia. Kärki lähestyy kolmannen osuuden vaihtoa. Tavoiteaikataulusta ollaan jäljessä jo 15 minuuttia. Maailmanmestari Janne Salmi on nostanut voittoa puolustavan Turun suunnistajat ykköspaikalle. Heti perässä Pekke Laakitin Hans-Ulof Empli, sitten Deltan Samuli Launiainen ja Turun metsänkävijöiden Sami Hämälistö. Vajaa 2 minuuttia jäljessä tulevat SK Pohjan tähden aina luotettava Keijo Parkkinen ja Paimion Janne Virtanen. Ja hieman hitaampaa vauhtia perässä myös väärälle rastille joutunut edellisen osuuden kilpailija. Mutta vieläkin suurempia vaikeuksia tuntuu olevan Södertäljen Daniel Blumilla. Olenko tässä vai enkö ole? Ja muutenkin tuntuu miehellä itse luottamuskin horjuvan. No, tällaistähän yösuunnistus on. Yli 3 minuuttia kärjestä leimaavat Hämeenlinnan Jussi-Pekka Kauppi, Parkas IF:n armoitettu yömies Sören Nymalm, Maalungin Staffan Eriksson ja heistä hieman jääneenä UK77 Vesa Kankaanpää. Mutta vaihtoon on vielä 2 kilometriä. Turun suunnistajat ja Janne Salmi ja Samuli Launiainen ja Delta aivan yhtä aikaa perätysten. Kello on 3 aamuyöllä, kun kolmannen osuuden viestinviejät lähestyvät maalileimauspaikkaa. Osalla ensimmäisen osuuden vaihdossa olevilla on tuleva viestinviejä hukassa. Kolmannella osuudella kärjessä ykköspaikan ottaa viimeisillä 100 metreillä viime vuonna 13 sijoittunut Delta ykkösjoukkueen Samuli Launiainen. Hänen perässään saapuu Turun suunnistajien Janne Salmi, joka on nostanut joukkueensa tässä vaiheessa hienosti ylöspäin. Matkaa kolmannen osuuden taivaltiilla on takana lähes 13 kilometriä ja rasteja 27. Se oli kova osuus, vaativa osuus, mutta se onneksi selvitti. Siellä tehtiin aika pienessä porukassa kuitenkin töitä tuolla matkalla. Joo, oikeastaan tämä sama porukka, jonka kanssa tultiin maaliinkin, eli metsänkävijät ja Turun suunnistajat ja Beckenlaget, niin heidän kanssa niin kuin pääosin. Omalta kohdaltasi kaikki meni nappiin vai? No ei mennyt, että ykkösellä tuli täydellinen nukahdus ja juoksin itse asiassa ulos kartalta ja varmaan 4-5 minuutin virhe siihen, mutta sen jälkeen pystyin koko homman ja todellakin niin on tyytyväinen siitä loppuradasta. Tilanne on varsin mielenkiintoinen. Miten sitten joukkueena tästä eteenpäin taktisesti? No parempi tietenkin olisi ollut, kun olisi pystynyt tulemaan enemmän kärjessä, mutta kyllä mä luotan meidän loppupäin jätkiin, että tänä vuonna me ollaan valmiita menestyä. Janne, varsin mielenkiintoinen tämä kolmas osuus. No oli varmaan. No mun mielestä mä en tykännyt kauheasti, että oli kyllä huono päivä, mä kärsin ensimmäisen tunnin. Oli tosi huono fiilis ja sit kun tuli alussa vielä pummattua, niin ei olisi toivonut tuommoista juoksua kyllä. Mutta onneksi tämä loppu tuli sekä fyysisesti että taidollisesti suhtkoot hyvin. Et sain tuossa rutistettua aika hyvin, että alku meni huonosti, mutta onnistui kuitenkin paikkaamaan jonkun verran. Mitä siinä alussa tapahtui? No ihan rehellinen suunnistusvirhe, olin tulossa ihan suoraan rastille, mutta rasti piti olla semmoisella niinku huonokulkuisella alueella ja mun mielestä siinä missä mä olin tulossa, niin se oli ihan hyvä juosta ja tuli semmoinen
katsoin, että jahas, onkin tuolla seuraava tämmönen suikalle tuolla oikealla semmonen taimikko ja meni sinne sahaamaan sitten ja varmaan 3 minuuttia sitten vielä 2. ja 3. pienet kuprut siinä. Mutta sitten sen jälkeen sain Samulin näkyviin edellä ja sain niinku nollattua tilanteen, koska tajusin, että kyllä me edelleen on mahikset tulla kärjessä, mutta kyllä tämä nyt olisi pitänyt juosta 3-4 minuuttia kovempaa, niin olisi tullut sinne taakse Aldeni ja Pekka laitettiin vähän eroa, että mutta ihan ei tämä nyt katastrofi ollut. Vaikka aamuyö on jo pitkällä, Jukolassa riittää kuhinaa. Ja tässä tilanne 3. vaihdossa. Ensimmäisenä Delta ykkösjoukkue, toisena Turun suunnistajat ykkösjoukkue ja kolmantena Turun metsänkävijät ykkösjoukkue. Ja takana vaanii kovan luokan ryhmä Norjasta Bekke Lagets. Pyrintö on vielä edellä, noin 45-50 sekuntia. Ai niin, se tarvitsi meille. Ja sitten sä puhkasit sen, kun minä olen ensin puristellut ne sen, että... Se tämän päälle? Ei vaan, kun hän nostaa sen tähän. Jukola elää vapaaehtoisvoimin vuodesta toiseen. Asikkalassa vapaaehtoisia työskenteli sadoittain. Järjestäjät pyrkivät tekemään kaikkensa, jotta 10 000 ihmiset pääsevät nauttimaan Jukolan suunnistusjuhlasta. Ja mitä juhlat olisivat ilman markkinoita? Vapaaehtoistunteja ei lasketa, tehtävät vaihtelevat laidasta laitaan. Vieraillaan on mahdollisuus valita erilaisista palveluista aina saunasta, suihkusta tai vaikkapa hengellisyydestä jenkkapirttiin. Kello lähestyy 4:00. On siirrytty 5. osuudelle, sen 7. rastille 3,8 kilometrin kohdalle. Isomäen kupeessa Pikku Jyrkänne. 2 kertaa Jukolan aiemmin voittanut norjalaisen Pekke Lagetin Bjørnar Walstad on pitänyt hurjaa vauhtia. Hän tulee kiertotietä alhaalta ja perässä yrittää kaikin keinoin sinnitellä Maalungin maajoukkuemies Håkan Eriksson, mutta vaikeuksia ruotsalaisella on jo tässä vaiheessa pysyä vuoden 1999 maailmanmestarin vauhdissa. Hyvin on aloittanut myös Deltan Jonne Lakanen minuutin jäljessä ja perässään hänellä Turun suunnistajien lentäjä Ville Repo. Lakanen pyrkii tositoimin tavoittamaan Walstadin ja Erikssonin etumatkaa. Lakasen peisissä tulee myös Södertelien Anders Axelsson ja kärkipaikkansa menettänyt Turun metsänkävijöiden Manu Mutka. Seitsemäntenä rastille tulee Kalevan rastin Antti Harju. Isä Timo muuten Jukola voittaja 19 vuoden takaa, sitten Haldenin Ture Sandvik eroa kärkeen 2.45. Ja tässä matkaa Paimion nuorekkaan ja kehityskelpoisen yhdistelmän Matti Tahvonen. Rastivalvoja, onko kaikki kunnossa? Ku-
16. taivaltaa puistosuunnistuksen maailmankapin Vierumäellä perjantaina voittanut ukrainainen Juri Omeltsenko seura UK Orion Skånesta. Ja Pesissä sinittelee Lohjan seudun Deltan kakkosjoukkue. Vauhdissa on pysymistä. Näin tullaan Vesivehmaan aamuyössä jo 5. vaihtoon. Raskaassa maastossa tilanteet vaihtelevat tiuhaan tahtiin. Viime vuonna 8. sijoittunut norjalainen Bekkelagetsin Björnar Valstad tekee hyvää työtä ja saapuu ensimmäisenä maalialueelle. So Bekkelaget 43 seconds ahead of Malum and 2:15 ahead of Syretelien Kalevan Rasti. And now the 15. Ja tässä Deltan Lakasen suunnistusperheen Jonne Lakanen saapuu vaihtoon 5. Ja tämä on tilanne 5. vaihdossa. Ensimmäisenä Bekkelagets Norjasta, toisena Södertälje, kolmantena Malungs, neljäntenä Kalevan Rasti ja 5. Delta. Kello on noin 20 minuuttia yli 4 aamuyöllä. On auringon nousun aika ja uuden päivän. Kilpailu jatkuu kiivaan. Yksi Jukolan viesti mielenkiintoisimmista joukkueista oli tasavallan presidentin kansliasta koottu joukkue. 4. osuuden viestinviejänä tasavallan presidentin puoliso, valiokuntaneuvos Pentti Arajärvi. Minkälaiset kokemukset teillä on suunnistuksesta? No, mä olen enemmän suunnistanut semmoista retkeilyyn ja vaeltamiseen liittyvää. En tämmöistä pikkutarkkaa, että pitää löytää tietty kivenkolo, mutta nuoruudessa sitten tämänkin tapaista. Miltä tämä Jukolan yö on tuntunut? No, tämähän on hieno tapahtuma. Tuhansia ihmisiä metsässä ja hieno urheilulajin lisäksi. Hetkisen kuluttua teillä edessä osuus, niin millaisin ajatuksin tuonne metsään? No, koitetaan hyvää suoritusta, ei sinne muu auta. Kaikki pitäisi löytää ja vielä kohtuullisessa ajassa. Nautittavaa suunnistusta. Kiitos. Toiseksi viimeisestä 10 kilometrin osuudesta on takana vajaat 4 kilometriä. Malungin australialainen Grant Blyt on nostanut seuransa värit kärkeen. Muita ei näy eikä kuulu. Kuluu 50 sekuntia ja vuorossa ovat Bekkelagetin Turmut Väri. Hänen perässään Suomessa muutaman vuoden asunut Kalevan Rastin Thierry Gergiou, joka viime vuonna oli Tampereen MM-kisoissa sprintissä 13. Ja 10 sekuntia myöhemmin on vuorossa Deltan venäläisvahvistus Valentti Novikov, 2 vuotta sitten maailmankapin kakkonen. Maailmankapin, jonka voittaja oli silloin Deltan Jani Lakanen, nyt joukkuensa itse oikeutettuna ankkurina. Tässä vielä Väri, Gergiou ja kiirehtii hän Rastille myöskin Novikov. Yö on ollut valoisa, mutta yllättävän hitaasti on edetty tässä maastossa. No, tältä se näyttää, että on nämä tavoiteajat tai omat arviot ylitetty aika reippaasti. Mutta eihän niillä mitään merkitystä ole kilpailun kannalta. No, eipä ole, mutta olisi se voinut ennuste olla kohdallaankin. Tällainen hämäläinen maastotyyppi on ollut joillekin kiusallinen maapohjaltaan kivisyys ja sitten nämä hakkuujätteet ja myös rehevä kesä, joka nyt on hiukan etuajassa. Tässä kilpailussa on jälleen ollut varsin vähän pitkiä rastivälejä. Tätäkö nykysuunnistus on? No, ehkä siihen on osaltaan johtanut tuo käytettävä kartta. 10 000, josta tuon pitkän rastivälin hahmottaminen on vaikea. No, voi kysyä tietysti sen, että miksei voisi käyttää 15 000 karttaa, jota on pohdittukin käytettäväksi, mutta se myös palvelee paremmin meitä ikämiessuunnistajia tuo 10 000 kartta ja tuntuu olevan hyvin vahvasti kaikessa kilpailussa jo tällä hetkellä käytössä. Ratamestari veikkaus pari tuntia ennen joukkueiden maaliintuloa. Missä kilpailu ratkeaa? Kyllä se ratkeaa 7. osuudella. Ja se saattaa ratketa
suunnistamalla myös aivan lopussa, viimeisillä rastiväleillä. Viidentenä rastilla leimaa Södertäljen Erik Axelsson kärjestä 2,5 minuuttia. Seuraavana taivaltaa Haldenin suomalaisvahvistus Mats Haldin. Hän on puolestaan jäänyt kärjestä 2,55. Ja turkulaiset viime vuoden ykkönen ja kakkonen sulassa sovussa, Turun suunnistajien australialainen Troy de Haas ja metsänkävijöiden latvialainen Janis Otsorlins 3,5 minuuttia ykköspaikalta. Sunnuntai-aamun viileyteen nauttaa pieni venyttely. Ja lämpöä tuo myös Jukolassa kova kilpailu, jossa yleisö elää mukana. Deldan ykkösjoukkue Valentin Novikov löytää maastossa hyvän vaihteen ja saapuu 6. vaihtoon ensimmäisenä. Novikov petaa Jani Lakaselle hyvän etumatkan ankkuriosuudelle. I feel very white in the forest. What happened in the forest? So it was fast beginning with the mud scouting, and there was I was run alone, and after I took two guys and we ran together, but I saw that they are running not so fast how I can, and we ran together few controls, and there I run a little faster, and then they are, and I run away from them, and third part of the race I ran alone without any guys with me, and it was without any mistakes also. What do you think Jani's chance? He is a very professional orienter, and he can do the best I think today, and we will see. Jukolan voittaja on ratkeamassa. Delta johdossa lähdettäisiin viimeiselle osuudelle. Kalevan rasti Joensuusta toisena. Eroa Deltaan on hieman yli 1,5 minuuttia. Halden on kolmantena, Jorun saat 4 minuuttia perässä. Ja kerrottakoon tässä vaiheessa, että kisan alussa ykköspaikalla ollut Kankaanpään suunnistajat on tippunut tässä vaiheessa kauas kärjestä sijalle 303. Kilpailun ratkaisuvaiheet lähestyvät. 14,2 kilometrin ankkuriosuudesta on takana 4 kilometriä. Deltan Jani Lakanen etenee päättäväistä vauhtia. Lakanen tietää, että hänellä oli vaihdossa 1,5 minuutin etumatka, mutta virheisiin ei ole mahdollisuutta. Kalevan rastin vauhdikas Simo Martomaa on nostanut joukkueensa toiseksi ja eroa Lakaseen on vain 35 sekuntia. Seuraavana tulee Deltasta Haldeniin pari vuotta sitten siirtynyt Jarkko Huovila. Perässä Maalungin Niklas Lindberg. Pekke Laakitin eri seuroissa 4 kertaa Jukola voittanut Bernd Björnskad. Sitten Tampereen pyrinnön ankkuri Jouni Mähönen. Turun suunnistajien moninkertainen maailmanmestari, Pohjoismaiden mestari Jörgen Rostrup. Södertäljen Niklas Jonasson on pudonnut 8. Viime vuoden suomalainen suunnistussankari SK Pohjan tähden Pasi Ikonen vie viestiä 9:9 Lakasesta. Linnankiertäjät taivaltavat kisan loppuun asti. Sijoitus on lopputuloksissa 885. Joukkueita siis Jukolassa lähes 1300. No, ihan tyytyväinen olo. Tavoite saavutettiin, eli kaikki rastit löytyi ainakin mun tietämäni mukaan. Ja aika oli suunnilleen semmoinen kuin etukäteen odotin. Aika oli varsin hyvä, eli joukkue säilyy vauhdissa hyvin mukana. No sanotaan, että mä juoksin suunnilleen sillä nopeudella, kun etukäteen ajateltiin, että mä voisin tämän suunnilleen juosta. Miltä tuntuu nyt näin muutamien vuosien jälkeen suunnistus?
No kyllä se mukavaa on. Kyllä mä sen oon aina tiennyt, että se on mukavaa. Mä en ole vain kilpaa suunnistanut, vaan muuta suunnistanut. Siis tämmöistä retkeilyä ja vaellussuunnistusta. Se on kovin erityyppistä. Että nyt tulevaisuudessa sitten, kun jälleen Jukola on avattu? No täytyy nyt katsoa vuosi kerrallaan suoraan sanoen. Tätäkään ei niin kuin kauhean jyrkästi päätetty, että lähdetään. Se vaan jotenkin syntyi se ajatus, että mennäänpä. Ankkuriosuudella tarjottiin myös pari pitempää reittiväliä. Tässä kaksi vaihtoehtoista ratkaisumallia rastivälille 17-18. Ratamestarin mukaan ylempi, pohjoisempi vaihtoehto on noin 0,5 minuuttia nopeampi kuin alempi. Maaliin vajat 2 kilometriä, 6 joukkuetta taistelee Jukolan voitosta. Turun suunnistajien Jörgen Rostrup leimaa ensimmäisenä, sitten Bekkelaketin Björnskan, kolmantena Kalevarastin Martomaa, Deltan Lakanen neljäntenä, Haldenin Huovila viidentenä ja kuudennella miehellä Maalungin Niklas Lindbergillä tuntuu olevan vaikeuksia. Mutta maaliin on vielä 2 kilometriä, kaikki on mahdollista. Tämänvuotinen Jukolan viesti ratkaistaan maalisuoralla. Bekkelaketsin ankkuri Bernd Björnskog ja Kalevan Rastin Simo Martomaa käyvät kamppailua Jukolan voitosta. Perässä seuraa jo hieman jääneenä viime vuoden ykkönen Turun suunnistajatankkurinaan Jörgen Rostrup. Deltan Jani Lakanen on niin ikään kannoilla. Björnskog pystyy pitämään Martomaan takanaan, eroa lopulta vain sekunti. Jukolan viestin voitto vuonna 2002 matkaa näin Norjaan Bekkelaketsin joukkueelle. Och den var mycket bra. Det var svår och ganska taktisk här på slutet så det var bra. Och nu du har fest. Ja, nu ska jag ha en skicklig fest. Men upp hit. Kom hit längre fram. Simo, varsin mielenkiintoinen loppu. No joo, se oli taas tommonen loppukiritaistelu, että ne on aika kovia kyllä. Ei niihin ehkä hirveän mielellään kuitenkaan mene. Mitä itse ajattelet tuosta viimeisestä osuudesta? No, mä oon kyllä ihan tyytyväinen omaan suoritukseen. Jos ratkaisu tapahtuu näin niin kuin tänään tapahtui, niin se on niin pienistä asioista kiinni, että kuka voittaa, että ihan hyvä näinkin. Ja ykkönen siis Jukolassa Bekkelagets joukkueella Brenna, Ivasson, Ambli, Sundby, Wallstad, Berg ja Björnskog. Toiseksi Joensuun Kalevan Rasti, kolmanneksi Turun suunnistajat ja neljänneksi ankkuriosuudella etumatkansa menettänyt Delta. Tiumilan voittaja Halden jätetään Jukolassa kuudenneksi. Ja tuloslistalla vielä viime vuoden kakkonen Turun metsänkävijät nyt 15.